Kuopion palloseuran tuore päävalmentaja Marko Rajamäki, tänään debyytti Savon Sanomat Areenallaan. Miltä se nyt tuntuu? No kyllä tässä jo vesikielellä odottaa, että peli alkaisi ja pääsee analysoimaan tai reagoimaan, mitä sen pelin sisällä tapahtuu. Että pelaajilla on jo tiedossa, mitä me lähdetään yrittämään tekemään ja pyrkimys on selkeästi voittaa tämä ottelu, mutta pelissä tapahtuu aina asioita ja niihin pitää pystyä reagoimaan sitten pelin aikana. Ja nyt oikeastaan käy niitä läpi, mitä vaihtoehtoja siellä voisi tapahtua pelin aikana. Tämä on 7. päivä KuPSin päävalmentajana, toinen ottelu KuPSin päävalmentajana. Onko tämä intensiteetti otteluruuhka aiheuttanut hankaluuksia valmistautumisessa? Totta kai nyt kun tulee uutena valmentajana ja pyrkii tuomaan uusia asioita sisään, niin tämä keskellä otteluruuhkan mukaan hyppääminen niin aiheuttaa tietenkin omat haasteensa. Mutta että iso kiitos pojille, että ne on jaksanut käydä niitä asioita tuolla DVD:iden parissa ja palaverien parissa läpi, koska energia ei voi kuluttaa liikaa tuolla kentällä, koska pelaajan pitää myöskin palautua, jotta ne on sitten terävimmillään tuossa ottelun aikana. Mutta hyvä jaksamistaso on ollut pelaajilla niin mentaalipuolella kuin fyysisesti ja uskon, että me ollaan valmiit tänään. Tänään vastassa ex-TPS-käskyttäjä Juha Malinen, siellä on Petteri Pennanen, sulle tuttu pelaaja. Myös Mika Mäkitalo on turkulaisi, tuttu sulle Turun ajalta. Mitä sä odotat Ropsilta? Mä olen niin kauan ollut tässä Veikkausliigassa nyt matkassa, että kyllähän joka joukkueessa ja koko ajan on tuttuja vastassa tai omalla puolella. Että ei se tule siinä mielessä yllättämään millään tavalla. No mä uskon, että Rops on nyt sitten Juha Mallisen näköinen joukkue, että Juha on yleensä kun minä olen mennytkin, niin tehnyt siitä joukkueesta itsensä näköisen ja ne tulee menetyksissä ja määrätys muissakin tilanteissa peli aika tosi aggressiivisesti kiinni. Ja meillä on nyt selkeästi teemana tänään, että kun Rops iskee meihin kiinni, me pitää uskaltaa pelata pallo sen prässin läpi. Ja se tarkoittaa sieltä välistä löytää tiloja ja uskallusta lähteekö kuljettamaan tai syöttämään siitä välistä. Jos me saadaan se ensimmäinen prässi purettua, niin mä uskon, että me ollaan aika vahvoilta näin. Loistava homma. Kiitoksia ja tsemppiä matsiin. Kiva, kiitos, moi. Juha Malinen tällä hetkellä Rovaniemen palloseuran käskyttäjänä. Ropsilla on 7 pinnaa 6 matsista. Mitä sanottavaa sulla on rovaniemeläisten alkukaudesta valmentajan näkökulmasta? Sitä, että ei kannata tuijottaa sarjatilanteita. Sama viesti voi sanoa Rovaniemelle ja Kuopioon, että 5-6 kierroksen jälkeen ei voi vielä tehdä mitään isompia johtopäätöksiä. Pitää yrittää katsoa, mitä siellä kentällä tapahtuu. Se on niin tärkeintä, tai mihin pyritään siellä kentällä. Että jokaiselle joukkueelle tulee tuommoisia, sanotaan, että 50 matsin heikkoja kohtia, ehkä luku ottamatta HJK:ta. Ja sitten joillekin ne tulee sarja alkuun, joillekin ne tulee loppuun ja joillekin ne tulee siellä jossakin välillä. Niin ei kannata liian hätäisesti suhtautua siihen, mitä oikeasti tapahtuu. Omasta joukkoistani on kyllä aika tyytyväinen siitä, että niin kuin otetaan askelia eteenpäin, mutta kyllähän tässä haastetta riittää. Kuopion palloseura, vaan Rovaniemen palloseuran peli on muuttunut aika paljon aktiivisemmaksi viime kaudesta. Oletko sinä onnistunut ajamaan omasta mielestäsi asioita hyvin treeneissä sisään nyt tähän joukkueesta, että joukkue näyttäisi Juha Malisen joukkueelta? No kyllä mä ainakin treeneissä on, mutta ei se tulos vielä ole sitä. Että kyllä mun mielestä meillä on ihan liikaa syöttöjä verrattuna siihen, kuinka paljon me ollaan saatu tulosta. Että meidän täytyy miettiä niitä syöttöjen kohteita, syöttöjen pituuksia, syöttöjen ajoituksia. Kyllä mä oon sitä mieltä kuitenkin, että tämä on tulosurheilua ja tässä täytyy enempi etsiä niitä paikkoja, milloin päästään rankaiseen vastustajaan ja miten estetään vastustajan pelaaminen. Että kyllä mä niin kuin tehoja odotan jatkuvasti kierrokselta tältä joukkoilta lisää. Kun katsotaan sinun ja vastustajan päävalmentajan historiaa, teillä molemmilla on Suomen Cupin voitto Turun palloseuran peräsimessä. Aiheuttaako tämä jonkunnäköistä lisäjännitä sun mielestä, kun nyt on tullut Tepsistä rapaa tänne Kuopioon ja on uuden coachin flow vielä päällä? Mä luulen, että ensinnäkin Rapa saa varmasti flown päälle, mutta se ei tule hetkessä ja hänellä varmasti on uusia ajatuksia tähän, että miten KuPS alkaa pelaamaan. Niitä varmasti näkyy tänäänkin ja niitä näkyy ensimmäisellä kierroksella, mutta kyllä se aikansa vie, että hyvin harvoin se lähtee tosi nopeasti liikkeelle, mutta se, että me ollaan voitettu KuPit, niin ei se ainakaan keskenäisen taistelun tule hyvin, että kyllä me koko edellinen yö vietettiin samassa hotellissa. Oikein paljon kiitoksia tsemppiä matsi KuPS TV:n puolesta. Kiitoksia. Kiitoksia.
paljon. Otaru pampuu pallon. Ranakari tavaramerkki. Otetaan tämmönen pikkuinen puolittainen piikkäännös. Paananen, Katowicz. Tää tekee Katowicz ampuu kaukaa Saagrenin. Pennanen toimittaa pallon maalille. Colin Pusku jää suoraan keskisektoriin, mutta sen jälkeen Saagrenin yleisö huutaa maalia. Tuo toimittaa pallon. KuK siirtyy ensimmäistä kertaa tällä kaudella johtoon. Aivan mahtava juttu ja maalin tekijänä on Omar Kollev.